Joo, tässä taas. Henry Kissinger, rauhanpalkinnon saanut, mutta joidenkin mukaan myös sotarikollinen. Hyvin ristiriitainen hahmo tässä vaiheessa. Ja no, kysymys on kai, onko hän sankari, hirviö vai jotain sitä väliltä tai molempia. Se kai riippuu, keneltä kysytään sinänsä. Varmaan on vaan hänen vaikutuksensa, niin kuin mitä oli hänellä kylmän sodan aikaa ja nykyaikaankin jossain määrin. Ja tämähän on aika pitkä historia. Hän oli Saksassa syntynyt 1923, kun hän oli 100-vuotiaaksi sinänsä. Ja jo 38 pakeni natsien vainoja sinänsä. Ja sanoi, että merkittävä osa hänen tutusta ja ystävistä, jotka oli lapsuudestani, niin kuoli natsien kaasukammioissa. Kato, juutalaistaustasta ja niin päin pois. Eli tällä on aika merkittävä tilanne, hän toisessa maailmansodassa koetti taistella ja sitten käsitteli näitä ydinaseita ja kylmää sotaa ja Nixonin hallinnon aikana oli neuvonantaja ja niin päin pois. Ja kommunismia piti padota sinänsä. Ja sitähän tehtiin. Joissain tapauksissa aika karustikin ja joissain tapauksissa joidenkin mukaan ihan sotarikollisten mukaan ja miten tuhansia ja tuhansia ihmisiä kuoli, kun tätä padottiin sinänsä. Ei pitänyt patoata liikaa, ettei tule ydinsotaa, mutta ei liian vähän, ettei se leviäisi. Ja tietenkin muistetaan Kiinan ja Neuvostoliiton totalitaariset järjestelmät olivat aika hirvittäviä tietyllä tavalla. Eli tässä tapauksessa, miten se sanota meni, kun taistelet hirviötä vastaan, ole varovainen, ettei itse muutu sellaiseksi. Ehkä tässä on tietyllä tavalla perustelu Henry Kissingerin, mitä hän teki, tai mitä hän neuvoi johtajia tekemään, niin no, jokainen kai kantaa sitä vastuuta. Ja tästä pitäisi jokaisen tietenkin muistaa, vaikka Kissinger toimi neuvonantajana, sen aikaiset johtajat toteutti hänen näkemyksiään, joissain tapauksessa omiaankin sinänsä. Eli se ei poista sen aikaista kansaa tai ihmisiä, jotka valitsi nämä johtajat, jotka ne teki näitä asioita vastuusta tässäkään tapauksessa. Kukin asia pitäisi ymmärtää historiallisessa kontekstissaan. Ja onhan siinä merkittävä, hän sai liennytyssopimuksia ja muita kuin että ja neuvottelua, ja sai Kiinankin aukaisemaan sinänsä, kun sitä haluttiin kammeta irti Neuvostoliitosta. Tietysti Kiinahan kostautui tietyllä tavalla informaatiovarkoissa ja muita vastaavaa, ja Kiinan nousu on taas uusi haaste sinänsä, mitä tehdään. Tosin Kiinahan voi olla romahtamassa nyt, kun väestöpohja ja talous on pettämässä alta. Mutta vaikutusta Henry Kissingerillä oli sinänsä, ja viimeiseen asti. Viimeisimpiä oli kai sinänsä, että Eurooppa on tuonut liikaa maahanmuuttajia, jotka ei sopeudu, ja tämä on vaarallista, niin kuin on nähty tässä vaiheessa. Mutta Kissinger, hyvässä, pahassa ja rumassa, hänellä oli vaikutuksensa maailmaan. Kai se on, mikä hän oli kullekin ihmiselle. Se on kai se, keneltä kysyy vaikuttaa. Tässä kaikki. Jatko.